Herran pelon lähtökohta, mikähän se voisi olla, jos se ei ole Herra itse. Herra on Herran pelon lähtökohta. Se, että hän on suuri, hän on majesteetti, hän on luoja, hän on luonut kaiken. Hän on asettanut tähdet taivaalle, hän on nostanut vuoret, hän on luonut eläimet, hän on luonut kaiken se, mitä me nähdään tuolla ja täällä. Hän on luonut ihmisen. Se on se lähtökohta, että Herra on valtava, Herra on suuri, Herra on majesteetti. Ja hän ylläpitää kaiken sanansa voimalla. Hebrealaiskirje 1:3 sanoo, Jumala on suuri. Me ei voida verrata häntä mihinkään muuhun Jumalaan, jossakin muussa uskonnossa tai itseemme. Herra on itse suuri, hän on valtava, hän on majesteetti, ei ole kukaan kuin hän. Ja ajattele, että hän tietää kaikki meistä. Hän tietää kaiken sinusta, hän tietää kaiken minusta, hän tietää montako hiusta meillä on päässä ja joiltakin voi laskea se aika helposti. Ei vaikka. Jag börjar bli tunnhårig också. Ei, mutta Jumala tietää kaiken meistä ja ajattelee, että monta miljardia ihmistä asuu tässä maailmassa ja hän tuntee kaikki nämä ihmiset. Hän on suuri Jumala. Ja kun me puhutaan Herran pelosta, me puhutaan Jumalan kunniasta ja Jumalan kunnioituksesta, että me kunnioitetaan häntä. Tämä on semmoinen keskinäinen teema Raamatussa. Muistatteko te sen, että kun Mooses ja Aaron lähti Faaraon luokseen, Jumala lähettää heidät sinne pelastamaan ja vapauttamaan Israelin kansan. Ja kun Faaro ei halunnut päästää Israelin kansaa, kun Herra itse sanoo Mooseksen ja Aaronin kautta, että päästä mun kansani niin, että he voisivat viettää Jumalan palvelusta erämaassa, autiomaassa. Niin Jumala lähettää 10 vitsausta Egyptin maahan. Te kaikki tiedätte tämän Raamatun kertomuksen. Mä tuun pysymään tässä Raamatun kertomuksessa nyt vähän aikaa, kun tämä kertoo meille Jumalan kunniasta ja Herran pelosta aika paljon. Herra sanoo näin toisessa Mooseksen kirjassa 7 ja 5. Egyptiläiset tulevat tietämään, että minä olen Herra, kun minä ojennan käteni Egyptiä vastaan ja vien israelilaiset pois heidän keskeltään. Tiesitkö, että tässä ei ole kyse vaan siitä, että Israelin kansa vapautetaan orjuudesta, niin kuin me ollaan ajateltu monta kertaa julistettu sillä tavalla, että nyt Jumala pelastaa ja vapauttaa Israelin kansa. Ja me ajatellaan, että tämä on niin kuvaa myös meidän pelastuksessa, että mekin oltiin synnin orjina ja Herra vapauttaa meidät, lähettää Jeesuksen ja vapauttaa meidät synnistä. Ei, tässä on syvempi ajatus kuin vain tämä. Kyllä tämäkin on suuri asia ja tämä kuuluu tietenkin tähän kertomukseen, että israelilaiset vapautetaan orjuudesta. Mutta tässä onkin syvempi asia kuin vain se. Tässä on kyse Jumalan kunniasta. Tässä on kyse Herran pelosta. Se, että Herra on valtava ja suuri ja hän näyttää, että hän pystyy sen tekemään. Niin, että hänen nimensä tulisi suureksi Egyptin maassa ja israelilaiset oppisivat tuntemaan, että nyt on kyse suuresta Jumalasta. Ajattelen, että israelilaiset olivat olleet Egyptin maassa orjina monta sataa vuotta, eikö se ollut 400 vuotta? Se on aika pitkä aika olla Egyptin maassa orjina. Näiden satojen vuosien aikana jotakin on tapahtunut Israelin kansalle. He ovat adoptoineet Egyptin jumalia omaan elämäänsä. Se on aika oikeasti ihan inhimillistä, että jos on jossakin muussa maassa ja siellä on muita jumalia, niin jossakin vaiheessa alkaa semmoinen prosessi elämässä, että jos ei oikein pidä kiinni uskosta, niin niitä epäjumalia tulee elämään. Ja Israelin kansa vanhassa testamentissa me nähdään se, että heillä olisi oikein vaikea tämmöinen kamppailu epäjumalien kanssa. Kun Mooses menee sinne vuorelle, mitä he tekevät? He tekevät lehmän sinne, tai mikä se on, kalve.
epäjumalan, alkaa sitä palvomaan. Heillä oli tämä ongelma ja se alkoi täällä Egyptin maassa. He adoptoi näitä epäjumalia itselleensä. Ra ja Isis ja näitä muita egyptiläisiä jumalia. Eli se syvempi ajatus tässä, kun Jumala sanoo, mä näytän heille, että minä olen kuka minä olen. Että minä olen Jumala. Tässä on kyse nytten, jos voisin sanoa se tällä tavalla, että nyt alkaa jumalien sota. Hän näyttää egyptiläisille, hän näyttää israelilaisille sen, että joo, mä näen, teillä on näitä muita jumalia, mutta mä oon Jumala isolla jillä. Israelilaisilta puuttui Jumalan pelko ja Jumalan kunnioitus. Kuuntelepas tätä, että kun käydään läpi, mä en käy kaikkia näitä vitsauksia läpi, mutta mä otan joitakin esimerkkiä. Esimerkiksi tämä ensimmäinen, kun Niilin joki vesi muuttuu vereksi. Niilin joella oli Jumala ja vartija. Siellä oli Apis, Niilin jumala, Isis oli jumalatar, Niilin jumalatar ja Knum oli sen vartija. Kun Jumala muuttaa veden vereksi, hän näyttää egyptiläisille ja israelilaisille sen, että nämä jumalat ei pystynyt varjelemaan Niilin vettä. Mä muutan sen veen vereksi. Se oli suora isku näitä jumalia vastaan. Toinen vitsaus oli nämä sammakot, jota mekin tullaan kohta näkemään, kun kesä tulee. Mutta näitä sammakoitahan oli ihan, en tiedä oliko satoja tuhansia, en tiedä, mutta niitä oli kyllä paljon. Tämä oli se toinen vitsaus. Ja tämä oli suora isku Heket Jumalatarta vastaan. Hän, jos näkee kuvan siitä, niin hän on sammakon kuvainen, kaltainen jumalatar. Ja sammakot olivat pyhiä eläimiä tai olentoja Egyptissä. Ja kun ne sammakot tulee ja valtaa Egyptin maan, ne kuolevat. He saavat kantaa näitä kuolleita sammakoita pois ja mitä ne nyt tekee, polttaa niitä näitä pyhiä olentoja. Tämä oli suora isku sitä Jumalaa vastaan. Kolmas vitsaus oli nämä sääsket tai syöpäläiset, miten Raamattu sanoo. Niin siellä nämä Faaraon miehet sanovat näin nytten, että tämä on Jumalan sormi. 2. Mooseksen kirja 8:15. He ei voineet kopioida. Nämä papit yritti kopioida, ne pysty kopioimaan, että vesi tuli vereksi ja niin edelleen, mutta tätä ne ei pystynyt kopioimaan enää. Ja ne sanoo, että tämä on Jumalan sormi. Me ei pystytä meidän jumalien avulla tekemään tätä temppua. Sitten tulee paarmat, karjarutto, märkäpaiseet, rakeet, heinäsirkat. Kaikki nämä vitsaukset ovat iskuja näitä jumalia vastaan. Sitten tulee 9. vitsaus, pimeys. Ja yksi niistä suurimmista jumalistahan oli Ra, auringon jumala. Ja Faarao oli tämän Raan symboli, että Faarao oli auringon jumalan symboli, tai hän heijasti tätä Jumalaa, mutta yhtäkkiä Jumala laittaakin pimeyden koko Egyptin maahan. Aurinko ei enää paistakaan. Ja ihmiset ymmärtää sen, että Jumala on suurin. Näin hebrealaisten, Israelin Jumala on suurempi kuin meidän jumalat. Sitten tulee 10. vitsaus, Egyptin esikoiset surmataan. Siellä oli vielä, tämä Isis-jumala oli näiden lapsien vartija. Eli se mitä tapahtuu toisessa Mooseksen kirjassa ei ole vaan se, että Israelin kansa pelastetaan orjuudesta, vaan Jumala näyttää, kuka hän on. Niin, että Herran pelko saisi kasvaa heidän sydämissään, egyptiläisissä ja Israelin kansassa. Niin, että Israelin kansa, joka olivat adoptoineet näitä muita jumalia, ymmärtää sen, että hei, nämä jumalat ei voi tehdä meille mitään. He ei voi auttaa meitä. Mutta se mitä tapahtuu on, että he vielä kamppailee kuitenkin. Kun ne pääsee pois Egyptin maasta, Herra on näyttänyt heille, kuka hän on, niin kuitenkin he haluavat palata takaisin Egyptin maahan.
Me tullaan siihen ihan kohta, mutta jos sulla on Raamattu mukana, niin me Jesajan kirjaa 33 ja 6. Siellä on yksi Raamatun paikka Herran pelosta, 33 ja 6. Siellä sanotaan näin. Herra on korkea, hän asuu korkeudessa, hän täyttää Sionin oikeudella ja vanhurskaudella. Hän on sinun aikojesi vahva turva, runsas apu, viisaus ja ymmärrys. Herran pelko on oleva Sionin aarre. Herran pelko on oleva Sionin aarre. Toinen käännös sanoo, että Herran pelko on oleva Herran ja Sionin aarre. Herran pelko on myös hänen aarre. Herran pelko ja kunnioitus ja kunnia on keskinäinen teema Raamatussa ja Jumala varjelee sitä. Kun aarteesta kysymys, me varjellaan aarteita. Se mikä on tärkeää meille, sitä me halutaan varjella ja suojella ja Jumalalle tämä on tärkeä asia. Jeesus sanoo näin. Tämä on Matteus 10 ja 28, mutta pysytään vielä Jesajassa, mä tuun vielä palaamaan siihen. Mutta Jeesus sanoo näin, Matteus 10 ja 28, älkää pelätkö niitä, jotka tappavat ruumiin, mutta eivät voi tappaa sielua. Pelätkää ennemmin häntä, joka voi sekä sielun että ruumiin hukuttaa helvettiin. Tässä on Jumalan vallasta kysymys. Hänen kunniastaan jälleen. Mutta meille, jotka uskomme Jumalaa, me ei tarvita pelätä Jumalaa. Tässä on kaksi eri asiaa. Me palataan vielä siihen, että Jumalan pelko ei ole Jumalaa pelkäämistä, vaan Jumalan pelko on Jumalaa kunnioittamista. Että hei, mä tiedän se Jumala, sä voit hukuttaa mun sieluni ja ruumiini helvettiin. Mä kunnioitan sua. Mä näen, kuinka valtava ja suuri sä oot. Kukaan ihminen tai muu Jumala ei pysty tekemään sitä, vain sinä yksin pystyt tekemään sen. Ja siinä tulee se kunnioitus Jumalaa kohtaan ja semmoinen terveellinen pelko. Ja se on meille voimavara, niin kuin Jesaja sanoo tässä, se on aarre, meidän vahva turva, runsas apu, viisaus ja ymmärrys. Ihmiselle, jolla on Jumalan pelko, on kaikki nämä asiat. Ihmiselle, jolla on Jumalan kunnioitus ja pelko, hän on viisas ihminen. Sananlasku sanoikin se, että viisaus alkaa Jumalan pelosta. Siinä on runsas apu millä tavalla. Jos mä kunnioitan Jumalaa, me tullaan palaamaan siihen, mitä se tarkoittaa, mutta yksi osa siitä on, että mä kunnioitan hänen sanansa. Mä seuraan sitä, mitä hän sanoo. Mä en vaan kuuntele, mitä hän sanoo, mä seuraan sitä. Mä pidän sanasta kiinni ja se on mulle runsas apu. Mä pysyn pois synnistä esimerkiksi. Ja se antaa ymmärrystä ihmiselle. Se on mulle vahva turva. Ja niin edelleen. Jesaja 33 ja 6 kertoo tästä. Ja Herran pelko ja tämä kunnioitus pitäisi olla meille myös aarre. Niin kuin se on Jumalalle tärkeä ja se on aarre hänelle, se tulee olla meillekin myös aarre. Ja meidän tulee, niin kuin mä sanoin, mitä aarteen kanssa tehdään, me yritetään suojella sitä. Me palkitaan vartijoita vartioimaan aarretta. Me ostetaan kaikki larmit oville, että se aarre ei missään tapauksessa niin varasteta. Onko Jumalan pelko aarre meille tänään? Onko se meille tärkeää? Onko se prioriteetti meidän elämässä? Mä haluaisin, että me nyt otetaan 2-3 minuuttia, vaan voisit niin kääntyä sun naapurin puolelle ja puhutaan tästä, että miten Herran pelko on muuttunut. Onko Herran pelko siis julistus siitä, onko se jollakin tavalla muuttunut ja miksi se on sitten muuttunut. Jos se on muuttunut, jos siitä ei enää puhuta tai puhutaan, keskustelkaa ihan pari minuuttia siitä. Sitten voitte. Ja tämän sukupolven aikana niin on tapahtunut semmoinen juttu, että me yritetään ainakin länsimaissa koko aika poistaa kaikki epämukavat asiat. Ja yksi niistä on pelko. Ja tietenkin, että on epäterveellistä pelkoa, mutta on myös tervettä pelkoa. Sanotaan, että jos
tiikeri tulee sua vastaan, niin kyllä on terveellistä, jos sä tunnet jotakin pelkoa siinä, että tämä tiikeri voi hyökätä mun päälle. Mutta meidän sukupolven aikana yritetään poistaa kaikki tämmöiset asiat. Ja mä luulen, että siinä prosessissa niin Herran pelkokin on poistunut seurakunnasta. Että puhutaan enemmän sitten, ja sekin on oikein tietenkin puhua Jumalan armosta ja rakkaudesta. Mutta kun Raamattu kertoo meille Jumalasta, se on ensisijaisesti Raamattu kertoo meille pyhästä Jumalasta. Että Jumala on pyhä ja hänen pyhyydessä me löydetään armoa, me löydetään rakkautta ja niin edelleen. Että kyllä siis julistus on muuttunut ja on niinkö seurakunnissakin niin asiat muuttunut. Näinhän se on. Mutta jos palataan takaisin nyt ennen kuin otetaan pieni paussi tässäkin jossakin vaiheessa vielä, niin mikä oli tämän Exoduksen päämäärä? Kun mennään takaisin Moosekseen ja Israelin kansaan, mikä oli sen päämäärä? Herra ilmoittaa sen toisessa Mooseksen kirjassa 7 ja 16, että kansani voisi palvella minua autiomaassa. Eli se vapaus orjuudesta, se ei ollut se päämäärä, vaan nyt he joutuvat Egyptin orjuudesta ja heistä tulee Jumalan kansa. Eli jos voisi sanoa se tällä tavalla, että heistä tuli jälleen orjia, mutta orjia valtakunnassa. Jumalalla oli se ajatus, että hei, mä haluan mun kansa ulos sieltä, että he voisivat pitää Jumalan palveluksen. Ja ennen kuin Mooses johtaa kansan luvattuun maahan, sekin oli se ajatus, että nyt te saatte oman maan, te saatte luvatun maan, mutta ennen kuin se tapahtuu, Mooses vie heidät lupausten antajalle. Lupausten antaja Jumala on suurempi ja tärkeämpi kuin se luvattu maa. Mutta monta kertaa meidänkin elämässä me etsitään sitä luvattua maata, sitä runsautta ja niitä siunauksia, ja me missataan kokonaan, että hei, kuka on se lupausten antaja? Herra itse. Ajattele sitä, että Mooses, hän oli Egyptin prinssi, niin kuin tiedetään Raamatun tekstistä. Hänellä oli kaikki hyvin, hän eli runsaudessa, mutta jätti sen. Ja hebrealaiskirja kertoo siitä, että hän jätti nämä rikkaudet ja niin edelleen, kun hän näki jotakin suurempaa. Hän näki Jumalan mission ja hän näki Herran ja hän näki se, mitä Herra toi hänelle. Se oli hänelle tärkeämpi. Ja Mooses ei halunnut takaisin siihen luvattuun maahan, Egyptin luvattuun maahan siis. Ei se, mitä Jumala tarjosi. Hän ei halunnut takaisin Egyptiin. Mutta ajattele Israelin kansaa, he elivät orjuudessa, heitä pahoin pideltiin, ja kun he pääsivät pois Egyptistä, he halusivat palata takaisin. Eikö ole jännä juttu? Mooses, joka eli Egyptissä, kaikki oli hyvin, hänellä oli rikkautta ja runsautta ja niin edelleen, hän ei halunnut palata siihen rikkauteen. Mutta Israelin kansa, jota pahoin pideltiin, he halusivat takaisin siihen pahoinpitelyyn ja orjuuteen. Mikä oli ero Mooseksen ja kansan välillä? Mikä oli tämä ero? Jumalan kohtaaminen. Se oli se ero. Mooses oli saanut kohdata Jumalaa siellä, kun se pensas paloi, mutta se ei palannut loppuun. Enkeli ilmestyi ja Herra puhui siinä, että nyt mä lähetän sinut. Hän sai Jumalan kohtaamisen siinä. Hän sai kokee Jumalan valtasuuruuden ja Jumala sanoikin siinä hetkessä, että ota pois kengät jaloistasi, tämä on pyhä paikka. Siinä tapahtui jotakin Mooseksen elämässä, että hän ei halunnut palata takaisin sinne Egyptin maahan ja olla Egyptin prinssi. Ei, hän halusi olla Israelin kansan keskellä ja hän halusi olla siinä, mutta hän tiesi sen, että Israelin kansa ei ollut saanut kokea tätä vielä. Siksi he halusivat palata takaisin Egyptin maahan, vaikka siellä oli pahat olotilat. Ja mä uskon näin monta kertaa meidänkin elämässä, kun me halutaan, tai synti vetää ja synti haluaa meitä sinne päin, niin se mitä me tarvitaan, se on Jumalan kohtaaminen. Me tarvitaan se, että me saadaan ei vaan kokea, se ei ole kokemuksesta kiinni tai semmoisesta, mutta ymmärtää se, että Jumala, sä oot suuri. Sä voit heittää sieluni ja ruumini helvettiin, sulla on kaikki valta.
Ja kun me aletaan ajattelemaan tätä, niin siinä jotakin tapahtuu, että hei Herra, sä oot kaikki valtias ja rukoillaan, ylistetään Jumalaa, ollaan siinä läsnäolossa, niin siinä jotain tapahtuu, me saadaan Jumalan kohtaaminen. Israelin kansa, he kyllä saivat tämän tilaisuuden kohdata Jumalaa Siinain vuorella. Mooses otti heidät sinne autiomaahan. Hän nousee Siinain vuorelle, kohtaa Jumalan siellä, palaa takaisin ja ilmoittaa kansalle, että Herra on johtanut heidät nytten pois orjuudesta, tehdäkseen heistä Jumalan kansa, pyhä papisto. Ja Mooses antaa semmoisen neuvon, että nyt teidän tulee pestä teidän vaatteenne, pesekää itsenne, eli kaikki se vanha Egyptistä pestään pois, ne tuoksut ja läikät ja kaikki nyt pestään pois. Kaikki ne. Tämmöisen neuvon ne saivat. Mutta kun Jumala sitten ilmestyi vuorella, niin he kuitenkin pelästyivät. He ei ollut ihan kokonaan päässyt vapaaksi. Ja jos mennään toiseen Mooseksen kirjaan 22, niin katsotaan mitä Mooses sanoo tässä vaiheessa, kun Jumala ilmestyy ja nämä ihmiset pelkäävät Jumalaa, niin hän sanoo tällä tavalla. Toinen Mooseksen kirja 20 ja 20. Luetaan ihan vaikka jäi 18 siitä eteenpäin, niin saadaan koko se konteksti. Koko kansa näki tulen leimaukset ja vuoren savuamisen ja kuuli jylinän ja sofartorven äänen. Tämän nähdessään kansa vapisi ja pysytteli loitolla. Ja se on ihan semmoinen inhimillinen reaktio, kun Jumala ilmestyy, että me pelätään ja vapistaan. Mutta sitten ne sanoi näin, Israelit sanovat Moosekselle, puhu sinä meidän kanssamme, me kuuntelemme. Älköön Jumala puhuko meidän kanssamme, että me kuolisi. Silloin Mooses vastasi kansalle, älkää pelätkö. Okei? Älkää pelätkö. Sillä Jumala on tullut sitä varten, että hän koettelisi teitä ja että hänen pelkonsa pysyisi teissä. Hänen pelkonsa. Miten tämä nyt menee yhteen? Älä pelkää, mutta pelkää. Mooses sanoo, älkää peljätkö, mutta hei, Jumala katsoo, jos te pelkäätte kuitenkin. Eli ei, tässä on nyt kyse siitä, että meillä ei ole epäterveellistä Jumalan pelkoa, ei tarvita pelätä Jumalaa niin, että me juostaan pois Jumalan luonta, vaan ihminen, joka kokee Herran pelkoa, vapisee kyllä ja ymmärtää, että nyt on Jumalasta kyse. Hän voi tehdä ihan mitä vaan, hänellä on kaikki valta, mutta kuitenkin siinä on semmoinen dragningskraft tai semmoinen, että mä haluan kuitenkin lähestyä Jumalaa. Hän, joka pelkää Jumalaa, niin kuin Israelin kansa, tapahtuu niin kuin Aadamille, joka oli tehnyt syntiä. Näillä oli vielä Egypti sydämessä. He ei ollut vielä päästäneet kaikkea sitä, mitä Egypti-maa oli tuottanut heissä, sitä oli vielä siellä. Ja Aadamin kohdalla myös ja Eevan kohdalla, kun he olivat tehneet syntiä, he pelästyivät, kun he kuulivat, että Jumala tuli. He menivät piiloon. Mutta Mooses pystyi seisoo Jumalan edessä. Mutta hänellä oli erilainen pelko. Hänellä oli Jumalan pelko, Jumalan kunnioitus. Mitä tämä Jumalan pelko on? Ennen kuin otetaan nyt 5 minuutin paussi. Se on Jumalan läsnäolon kunnioittamista. Jumalahan on läsnä kaikkialla, se me tiedämme. Davidhan sanoo se, että jos mä menen kuoleman valtakuntaan, sä oot siellä. Jos mä menen taivaaseen, sä oot siellä. Jos mä menen sinne, sä oot siellä. Davidhan sanoo näin psalmissa 139. Eli Jumala on kaikkialla koko aika. Hän on täällä juuri nyt. Mutta sitten on semmoinen sanonta ja semmoinen asia Raamatussa, että Jumala voi ilmestyä myös. Mutta hänhän on jo täällä. Mutta hän voi ilmestyä ihmisen kohdalla. Jumalan pelko on myös sanan kunnioittamista. Että me totellaan sanaa, me totellaan sitä, kun me ei aina ymmärretä. Me totellaan, vaikka se tekee kipeätä ja kun se ei hyödytä mitään meille. Tänä päivänä me ihan kuin markkinoidaan Jeesusta. Että me ei saarnata Jumalan sanaa, me ei saarnata Jeesusta, me markkinoidaan Jeesusta. Ja joskus tuntuu siltä, että pitää ihan niin kuin ihmisille antaa jotain niin kuin lupauksia siunauksista, että hei, jos tuut uskoo, tämä tapahtuu.
Ja mä oon tehnyt sitä myös, ei se ihan aina väärin ole, että tietenkin asioita tapahtuu, kun me tullaan uskoon, että tietenkin Jumala lupaa asioita, meillä antaa meille siunauksia, mutta joskus se tuntuu siltä, että me markkinoidaan Jeesusta, että tulkaa nyt uskoa, että saat kokea tätä ja tätä, mutta kun me kunnioitetaan Jumalaa ja eletään Herran pelossa, niin me kunnioitetaan hänen sanansa, hänen olemustaan, kuka hän on, vaikka se ei hyödytä meitä ollenkaan. Ei anna meille mitään. Ja siinä, kun me vaelletaan tässä, siinä asioita alkaakin tapahtumaan. Ymmärrättekö? Että kun me etsitään siunauksia, mitään ei tapahdu, mutta kun me ymmärretään, että hei, Herra, mä uskon sinuun, vaikka se ei mua hyödytä, niin silloin asioita alkaakin tapahtumaan. Silloin meillä on priorisoinnit on oikeassa. Hei, nyt otetaan pieni paussi. Mutta mä jatkan vielä vähän aikaa just näistä ajatuksista, mitä te toitte esille. Ensinnäkin Jesaja 66 ja jae 1-2 sanoo näin, kun puhutaan siitä, että kunnioitetaan Herran sanaa, niin siellä sanotaan 66 ja 1 Jesajan kirja. Näin sanoo Herra, taivas on minun valtaistuimeni ja maa on minun jalkojeni astin lauta. Millaisen rakennuksen te minulle rakentaisitte, millainen paikka olisi leposijaini. Eli Jumala on suuri ja niin edelleen, että niin. Minun käteni on kaikki nämä tehnyt ja niin ne ovat olemassa, sanoo Herra. Eli hän puhuu tästä valtasuuruudesta. Mutta sitten hän sanoo näin. Mutta minä katson sen puoleen, joka on nöyrä, jolla on särkynyt henki ja arka tunto minun sanani edessä. Eli että on se sanan kunnioitus elämässä, niin Herra sanoi, että mä katson hänen puoleen. Tämä sananlaskut 1 ja 29 sanoo näin. Koska he vihasivat tietoa, he eivät valinneet Herran pelkoa. Mä uskon, että yksi tämmöinen mittari meidän elämässä, että onko meillä Herran pelkoa tai ei, voi olla se, että miten me nähdään ja luetaan Raamattua. Että luetaanko me Raamattua. Tässä sanotaan, että koska he vihasivat tietoa, he ei valinneet Herran pelkoa. Ja Herra sanoi, että ne, jotka, miten siellä sanotaan, että jolla on särkynyt henki ja arka tunto minun sanani edessä, minä katson heidän puoleen. Että tässäkin voi olla semmoinen mittari meidän elämässä. Mutta yksi tärkeä teema, kun me puhutaan Herran pelosta, on juuri tämä pyhitys-sana, pyhitys. Ja ensimmäinen Pietarin kirje sanoo näin, ensimmäinen Pietari 1, 15 ja 16, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Sekin on haettu vanhasta testamentista, mutta Pietari sitten siteeraa sen siellä. Olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Pyhitys on tärkeä asia Raamatussa, kun puhutaan Herran pelosta. Tämä pyhyys täytyy ajatella kahdella eri tavalla. Ensinnäkin se, että me ollaan pyhiä Kristuksessa. Se kertoo meidän asemasta. Me ei voida ansaita sitä, mutta kun puhutaan vaelluksesta, niin siellä tulee tämä sana pyhitys esille sanassa. Jossa Kristus myös on mukana, mutta katsoppa, mitä tämä Hebrealaiskirje 12 sanoo. Hebrealaiskirje 12 ja jakeet 14 ja 15. Siellä sanotaan näin, Hebrealaiskirje 12 ja 14 ja 15. Pyrkikää rauhaa kaikkien kanssa ja pyhitykseen, sillä ilman sitä ei kukaan ole näkevä Herraa. Pitäkää huoli siitä, ettei kukaan jää osattomaksi Jumalan armosta, eikä mikään katkeruuden juuri pääse kasvamaan ja tekemään häiriöitä, ja monet sen vuoksi saastuu. Ja niin edelleen se jatkaa näin. Mutta pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen, sillä ilman sitä ei kukaan ole näkevä Herraa. Mitä tämä tarkoittaa? Jeesus sanoo, me katsotaan vielä se Raamatun paikka, hän sanoo näin, että kun me pidetään Jumalan sanasta kiinni, kunnioitetaan Jumalan sanaa, niin hän tulee ilmestymään sille ihmiselle. Eli tämä ilmestys tulee jälleen esille, tulee jälleen sanasta niin meitä kohti, että me voidaan nähdä Herra, hän voi ilmestyä meidän elämässä milloin, kun me pyritään pyhitykseen. Jeesus sanoo näin, että te olette mun ystäviä, jos te teette se, mitä mä sanon teidän tekevän. Eli hän laittaakin ehtoja ystävyyteen.
Me ajatellaan näin, että mehän ollaan tasa-arvoisia, me ollaan ystäviä ja niin edelleen, mutta ystävyys Jumalan kanssa onkin jotain ihan erilaista. Me ihan kohta katsotaan se, mutta jäähän vielä tähän sanaan pyhä. Pyhähän tarkoittaa, että meidät on erotettu. Se on se sanan tarkoitus, että kun puhutaan, että Jumala on pyhä, hänet on erotettu tästä. Eli hän on ihan jossakin muussa paikassa. Kun hän loi maailman ja ihmiset niin edelleen, hän on pyhä, hän on erotettu, hän ei ole osa meitä, hän ei ole kuin me. Hän ei ole kuin luomakunta. Hänet on erotettu tästä. Ja kun Raamattu sanoo nyt näin, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä, ja pyrkikää pyhitykseen, sillä ilman sitä me ei nähdä Herraa. Meidän tulee pyhittäytyä, jos me halutaan nähdä Herraa, olla hänen kanssa tekemisissä. Mä ajattelin vähän, että miten mä tätä vois kuvailla, että me niin ymmärretään, mistä on kyse. Ja mulla on vähän semmoinen halt on the bild liknelse, semmoinen kuva siitä, että jos olette lentäneet, niin lentokoneessahan on aina ensimmäinen luokka ja toinen luokka sitten. Ja ensimmäisessä luokassa on ne, joilla on varaa maksaa. Mä oon kerran, mäkin ollut lähetysmaissa ja näin on tämmöinen poeng-systeemi niissäkin, kun on lentänyt paljon, niin jossakin vaiheessa mä en ole koskaan ostanut ensimmäisen luokan lippuja, en ole koskaan tehnyt enkä tule tekemään, maksaa aivan liian paljon. Mutta kerran tapahtui näin, että kun mun piti lentokoneeseen mennä, niin ne sanoi näin, että hei, sulla on niin paljon pisteitä nyt, että me voidaan niin upgradeera sut nyt ensimmäiseen luokkaan. Niin no se oli ihan mukava juttu saada kokea sen. Mutta mulla tuli se kuva esille, kun puhutaan pyhyydestä, että se on ihan kuin, tämä on halt on the bild, mä ymmärrän, että tämä on ihan hyvä kuva, mutta kuitenkin näin, että Jumala on ensimmäisessä luokassa. Hänet on erotettu muista. Hän on siellä. Ja Jumala sanoi, jos haluat olla mun kanssa tekemisissä, sun täytyy tulla tänne. Ja Jeesuksen veren kautta, ei se, että me ansaitaan se. Meidän tulee tässä maailmassa ostaa se lippu, mutta Jeesus on ostanut meille sen lipun. Niin me päästään siihen ensimmäiseen luokkaan hänen kanssa. Mutta tämä on just, että se mitä Raamattu sanoo on se, että Jumala on tossa huoneessa. Jos me halutaan olla hänen kanssa tekemisissä, meidän tulee mennä siihen huoneeseen. Ja se tapahtuu pyhyyden ja pyhityksen kautta. Ja monet, ajatelkaa nyt tätä, me asutaan Ruotsin maassa, me ollaan Ruotsin kansalaisia ja ehkä Suomen kansalaisia myös. Ja kun me ollaan tässä maassa, niin me ollaan siis sen lain, sanotaanko se alamaisia, sanotaanko, että me ollaan sen lain alla. Ja meillä on johtajia tässä maassa, jotka edustaa meitä. Me ollaan heidän johtajuuden alla myös. Ja no me ollaan tämän maan kansalaisia. Me kuulutaan Ruotsiin tai Suomeen tai missä nyt ollaankin. Ja ajattelen tätä, että ei moni meistä, ei ehkä kukaan meistä ole kuitenkaan tavannut pääministeriä tai presidenttiä Suomessa. Onko joku meistä tavannut Ulf Kristerssonia tai tämä Stubb, mikä on nyt presidenttinä? Ei. Mutta me ollaan kuitenkin heidän alamaisia ja ollaan niin heidän johtajuuden alla. Ja moni kristitty siis elää siinä, että me ollaan Jumalan valtakunnassa ja me sanotaan, että Jeesus on meidän kuningas, mutta ei ole sitä ystävyyttä hänen kanssaan. Ei ole sitä, mitä hebrealaiskirja sanoo, että hän on näkevä Herra, että Herra ilmestyy elämässä. Mä oon kristitty, mä uskon Jeesuksen, mä luen sanaa ja kaikki on ihan ok, mutta jotakin puuttuu. Jumala ei ilmesty. Jumala ei vastaa rukouksiin, tai mitä se voi ollakin. Ei ole sitä elämää Herran kanssa, mutta me kuulutaan hänelle. Ja jotenkin niin Raamattu antaa meille joitakin vinkkiä siitä, että voiko se olla näin, että tässä on nyt pyhityksestä kiinni. Katsotaan, mitä Jeesus sanoo. Johannes 14:21, se mitä mä jo siteerasin kyllä, mutta luetaan se ihan Raamatusta. Ja tämä on vaan sellainen ajatuksia, joita mä haluan nostaa esille, mutta ei vaan ajatuksia, tämä on ihan Raamatun sanoja ja Jeesuksen omia sanoja. Johannes 14:21. Tämä on yksi niistä paikoista. Se, jolla on minun käskyni ja joka noudattaa niitä, rakastaa minua. Okei, tässä on semmoinen ehto. Hän, joka kuulee, jolla on käskyt ja noudattaa, elää siinä, kunnioittaa sanaa, elää Herran pelossa, voi sanoa.
Hän rakastaa minua. Ja joka rakastaa minua, häntä minun isäni rakastaa ja minä rakastan häntä ja ilmaisen itseni hänelle. Mä luen sen en sillä tavalla, että tässä on kyse ei-kristitystä ihmisistä, vaan tässä on kyse opetuslapsista ja kristityistä. Että hän, joka rakastaa sanaa, rakastaa Jeesusta ja Jeesus tulee ilmestymään tälle henkilölle. Tämä siunaus tai tämä asia on liitetty pyhitykseen, siihen, että me kunnioitetaan Jumalan sanaa. Ja Uudessa testamentissa on noin 500 käskyä. Ja käskyt ei ole annettu sitä varten, että me ansaitsisimme siis pelastuksen ja armon. Ei käskyt ole sitä varten annettu. Mutta jollakin tavalla käskyt on annettu sitä varten, että me ylläpidätetään ystävyyttä Jumalan kanssa, ylläpidätetään niinkö suhdetta häneen ja rakkautta häneen. Ja sekin on armon kautta tietenkin, ei omassa voimassa, mutta hänen armonsa kautta. Käskyt on annettu sitä varten, että me voisimme vahvistua ja päästä lähemmäksi Jumalaa jollakin tavalla. Tässä on, katsotaan tämä Johannes 15 ja 14. Tämä on ehkä tämmöisiä radikaalisia ajatuksia, kun me saarnataan, niin kuin mä sanoin, me saarnataan paljon, että Jumala on rakkaus, Jumala rakastaa, Jumala pelastaa, Jumala on armollinen. Mutta nyt Jeesus laittaakin ehtoja meille. Johannes 15 ja 14. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Okei, haluatko olla Jumalan ystävä? Tee se, mitä hän sanoo sun tekevän. Pidä sanaa, kunnioita sanaa, elä Herran pelossa. Nämä on Jeesuksen sanoja. Te olette mun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Tämä ei ole siis tasa-arvoinen ystävyys, niin kuin me ajatellaan. Kun me ollaan ystäviä, me ollaan tasa-arvoisia. Ystävyys meille ei ole sitä, että mä sanon Vesalle näin, että Vesa, me hakee vettä mulle ja teet tätä ja tota. Ja nyt me ollaan ystäviä, kun sä teet se mun puolesta. Ei, mehän ajatellaan, että ystävyys on tasa-arvoista, että mä autan sua, sä autat mua ja me ollaan niinkö jämptiä näin. Niinkö. Mutta kun ollaan Jumalan kanssa tekemisissä, se jotenkin näkyy Raamatussa, että hänhän tulee aina tietenkin olemaan meidän yläpuolella. Ei hän tuu tänne, ei me olla tasa-arvoisia Jumalan kanssa. Mutta tämä valtava Jumala, joka on korkeuksissa, joka on pyhä, erotettu kaikista muista, hän kuitenkin kutsuu meitä lähelle. Ajatelkaa mikä ajatus. Hän, joka on majesteetti, hän sanoo, tulkaa lähelle. Tuu lähelle, mä haluan olla sun ystävä. Mutta tässä on tämä jännä ajatus ystävyydestä, joka liittyy pyhitykseen. Ilman pyhitystä te ette saa nähdä Herraa. Jos te haluatte olla mun ystäviä, te teette, mitä mä sanon teille tekevän. Ja hebrealaiskirja 12 ja 14, siellä ei sanota sitä, että te jotka olette päässeet perille pyhityksessä. Siellä ei sanota niin, että sä, joka olet päässyt perille, saat nähdä Herran. Ei vaan se on se pyrkimys. Siellähän sä pyrkikään rauhaa muiden kanssa ja pyhitykseen ilman sitä, että saa nähdä Herraa. Se on se pyrkimys, joka on se tärkeä. Mä pyrin siihen. Mä haluan elää lähellä Jumalaa. Mä haluan kuulla hänen äänensä. Mä haluan tehdä se, mitä hän sanoo mun tekevän. Ja mä luulen, että tässä on tärkeä avain meille jokaiselle, jotka kaipaamme herätystä esimerkiksi. Jälleen kerran Ananias ja Safira tulee näyttää se esimerkki siitä, että kun tekopyhyys ja omat voimat loppuvat, niin herätys tulee, kun Herran pelko valtaa meidän sydämemme. Mutta ei mennä siihen vielä. Mitä tapahtuu, kun Jumalan pelko valtaa elämän? Mä luulen, että me saadaan nauttia hänen läsnäolosta. Kun Herran pelko tulee meidän sydämiimme, me ei pelätä Herraa. Mulla on yksi esimerkki siitä, kun monta vuotta sitten niin eräs kaveri kertoi sen, että hän tuli uskoon sen takia, että hän pelkäsi helvettiä. Hän sai semmoiset tuskat, ja tämä oli nuori kaveri, hän sai semmoisen tuskan, että mä en halua joutua helvettiin ja sen tähden hän tuli uskoon. No se voi olla ihan ok. Jotkut kokee sen, että he saavat kokea Jumalan rakkautta ja armoa. Hänen tapauksessa se ei ollut näin, vaan se oli se pelko, että hän ei halua joutua katotukseen.
hän otti vastaan Jeesuksen. Mutta ongelma oli se, että hän eli vielä tässä. Monta vuotta sen jälkeen hän eli siinä pelossa. Hän oikeasti pelkäsi sitä. Ja ja hänen kohdalla se oli näin myös, että hän ei täyttynyt pyhällä hengellä. Vaikka kuka rukoili hänen puolesta, hän ei täyttynyt pyhällä hengellä. Vires Kuglun rukoili sen puolesta ja muut rukoili sen puolesta. Niin kuin Jumalan miehet, jos sanotaan näin, ja seurakunta. Hän ei täyttynyt pyhällä hengellä. Ja mä uskon, että siinä tapauksessa se oli se pelko, että semmoinen epäterveellinen pelko, joka poisti hänet Jumalan läsnäolosta. Oikeanlainen pelko, Herran pelko, me halutaan päästä Jumalaan lähelle. Oikeasti. Me halutaan nauttia hänen läsnäolostaan. Me halutaan, Herra, me halutaan enemmän sinua, enemmän kuulla sun ääntä. Tämä on Herran pelkoa. Ja se johtaa myös nöyryyteen. Tiedätkö Jesaja, hänhän sai oikein väkevän Jumalan kohtaamisen, Jesaja 6. Luetaanko se kohta vielä, Jesaja 6, se on niin mahtava. Siinä tulee tämä Jumalan pelko oikein mahtavasti esille, tämä Jumalan valtasuuruus ja kunnioitus. Kuningas Ussian kuolinvuonna minä näin Herran istuvan korkealla ja ylhäisellä istuimella. Hänen viittaansa lieppeet täyttivät temppeli. Hänen yläpuolellaan seisoivat serafit, joilla oli kullakin 6 siipeä. 2 he peittivät kasvonsa, 2 jalkansa ja 2 he lensivät. He huusivat toinen toiselleen, pyhä, pyhä, pyhä on Herra Sebaot. Ja tämä on mun mielestä, siis ei mitään, siis mä oon semmoinen armojulistaja myös. Mutta ja näitä asioita, joita on tullut esille myös, niin just Jumalan rakkaudesta. Joskus mä ajattelen näin, että Jumalan rakkaus ei ole se, mikä kuvaa Jumalaa ensisijaisesti. Vanhan testamentin teksteissä se on juuri tämä, että hän on pyhä. Pyhä on Jumala. Se on hänen olemuksensa, hän on pyhä ja mä uskon, että siinä pyhyydessä näkyy Jumalan rakkaus. Jumala ei ole rakkaus ja hänen rakkaudessaan näkyy pyhyys, vaan päinvastoin hän on pyhä ja hänen pyhyydessä näkyy armo ja rakkaus ja niin edelleen. Tämä on, mä voin sanoa se, kun mähän olen tutkistellut näitä asioita, näitä kokouksia varten, niin jotenkin nähnyt se vielä vahvemmin tänne, että näinhän se on. Jumala on pyhä ja nämä serafit huutaa, ei rakkaus, rakkaus, rakkaus tai armo, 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 vaan pyhä, pyhä, pyhä on Herra Sebaot. Koko maa on täynnä hänen kunniaansa. Ovenpielet vapisivat heidän huutonsa äänestä ja huone tuli täyteen savua. Niin minä sanoin, voi minua. Minä olen tuhon oma, koska minulla on saastaiset huulet ja minä asun kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet ja minun silmäni ovat nähneet kuninkaan Herran Sebaotin. Silloin yksi serafeista lensi luokseni, niin kädessä hehkuva hiili, jonka hän oli pihdeellä ottanut alttarilta. Hän kosketti sillä suutani ja sanoi, katso, tämä on koskettanut sinun huuliasi. Oi. Wow. Mennäänkö rukoukseen vähän aikaa? Nyt mä oikein, mä tiedän, nyt mä koin. Oi Jeesus. Mä uskon, että Herran henki on tässä läsnä juuri nyt ja haluaa koskettaa sun elämääsi tässä. Ja nyt jotain tapahtui. Mä koin, että nyt, en tiedä, jotain tapahtui vaan hengen maailmassa. Herra, kiitos, että me saadaan olla sun edessäsi, Herra. Kiitos, Herra, että me saadaan etsiä sun kasvojasi, Herra. Kiitos, että me saadaan olla sun sanan äärelläsi, Herra. Ja anna anteeksi, Herra, joka kerta, kun me ei kunnioiteta sinua eikä eletä siinä, Herra, että me eletään tässä Herran terveellisessä pelossa, kunnioituksessa, Herra. Että kiitos, Herra, että me saadaan tässä ja nyt, Herra, tehdä parannus meidän elämässä, Herra. Ja sanoa, Herra, anna anteeksi. Ja me tiedämme se, että sä rakastat meitä. Ja jos joku vielä epäilee sitä, Herra, niin ilmesty hänen kohdalla juuri nyt, Herra, ja kosketa sydäntä, Herra. Kaada sun armosi ja rakkautesi hänen ylleen, Herra, ja anna meidän kaiken niin todeta, että sinä, Herra, olet kaikkien universumin kuningas.
Ja kiitos siitä armosta, että me saadaan kuulua sinulle, Jeesus Kristus. Kiitos, että sä johdatat meitä, Herra, parannuksen paikkaan. Ei lakihenkisesti, mutta sillä motiivilla, että me halutaan olla sun kanssa tekemisissä. Ei sen takia, että me pelätään helvettiä, vaan sen takia, että me halutaan, Herra, olla sua lähellä, Jeesus. Auta meitä ymmärtää näitä asioita, Herra. Mä pyydän sen, Herra. Oi Jeesus Kristus. Jeesus, haluatko joku vielä rukoilla, niin olkaa hyvä. Halleluja, Jeesus. Edes sait se saat alas nousse klait, vaari nouskille kai. Seide kraise maa. Jeesus. Katsokaa lapset. Minä olen sanassa sanonut teille, että kukaan ei voi minun tyköni tulla, ellei henki sitä vedä. Vaalikaa pyhän hengen täytettä itsestä. Katsokaa lapset. Silloin kun pyhä henki tulee teihin, se kirkastaa minun olemukseni ja minä asun isässä. Katsokaa lapset. Silloin te tunnette minut sekä isän. Ja yhteys minuun kasvaneet myös. Jeesus Kristus. Jeesus. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja. Halleluja. Jeesus. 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 Kiitos Jeesus. Halleluja. Jos joku vielä haluaa rukoilla, niin on rohkea. Jeesus Kristus. Korada fidia pridiande. Lededende pridiande. Odorore pridiande. Sikiende pridiande. Halleluja. Jeesus. Kiiporodoro. Shikia ladadadiando. Halleluja. Jeesus. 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 Halleluja. Halleluja, Jeesus Kristus. Halleluja, Jeesus. Halleluja. Joo, hän kosketti sillä suutani ja sanoi, katso, tämä on koskettanut sinun huuliasi, sinun syyllisyytesi on poistettu ja syntisi sovitettu. Ja hän ei ollut kuullut Herran ääntä vastako tämän jälkeen, kun hänen syyllisyytensä oli poistettu ja synti sovitettu, sitten kuulin Herran äänen sanovan, kenet minä lähetän, kuka lähtee meidän puolestamme. Minä sanoin, tässä minä olen, lähetä minut. Tässä on niin selvästi tämä Herran pelko ja kunnia esitetty meille, että se alkaa siinä, että Jesaja tuntee itsensä saastaiseksi, syylliseksi, syntiseksi. Hän sanoo, voi minua, mutta sitten tulee pelastus. Herra koskettaa häntä ja hänen syyllisyys poistetaan, synti sovitetaan ja silloin hän kuulee ensimmäistä kertaa Herran äänen ja rohkeus tulee Jesajaan, tässä minä olen, lähetä minut. Ennen hän pelkäsi Herraa, pelastus tuli ja nyt hän sai rohkeuden jatkaa. Näissä on Herran pelko, jos sitä, että me pelätään Herraa. Syntiset tulee pelätä Herraa, jolla on syntiä, tai myös kristityt, jotka salaa tai jotka elää synnissä. Ei sitä, että me kamppaillaan. Mä ymmärrän sen, että me kamppaillaan eri asioiden kanssa, mutta kun asiat menee siihen, että hei, tämä on ok, elä synnissä. Tee tee pimeitä hommia, tee sitä ja tee tätä. Heidän tulee myös pelätä. Mutta ihminen, kristitty, joka elää valkeudessa, ei tarkoita sitä, että ei ole asioita sydämessä tai elämässä, jonka kanssa kamppailee. Voi olla anteeksi antamattomuutta, voi olla sitä sun tätä, jonka kanssa me kamppaillaan tietenkin. Mutta henkilö, joka on pelastettu, vaeltaa Jeesuksen sovituksessa ja valossa, niin ei tarvitse pelätä Jumalaa. Tulee se rohkeus, jota Jesaja kokee tässä mä oon, lähetä mut. Hän, joka oli ennen vapissut ja sanoi, nyt mä kuolen. Yhtäkkiä hän saa sen rohkeuden.
Tämä toistuu Raamatussa, tämmöinen Jumalan kohtaaminen, mutta se alkaa siitä Jumalan valtasuuruudesta. Te huomaatte sen, mä en ole oikein pääse siitä eroon, että koko aika tulee se Jumalan suuruus esille. Jumala on suuri. Ja se johtaa ihmisen siihen paikkaan, että Herra, mä tarvitsen sua, mä vapisen, mä kuolen. Jobin 42:5-6, hän sanoi, että ennen mä kuulin sinusta, nyt mä oon saanut nähdä sinut ja siksi minä kadun sen, mitä mä oon sanonut, Jobi sanoo. Eli ennen hän kuuli Herrasta, mutta nyt hän näki Herran ja se johti hänet siihen, että hän katuu syntinsä. Mooseksesta sanotaan Hebrealaiskirjassa 12, että näky oli kauhistuttava, kun hän sai kohdata Herran. Ilmestyskirjassa Johannes kertoo, että hän kaatui kun kuollut Jeesuksen eteen, kun hän ilmestyi. Herra on suuri ja meidän tulee kunnioittaa häntä.